Morjens kaikki herkkuruokien ystävät. Joren kokkikoulu esittää tänään. Oikeastaan eihän tässä tietysti ole mitään tekemistä. No, pysyis nyt vittu, kun se menee tässä reunan yli. Noin. Laitamme. Ei tarvitse pestä. Jos tää vaan pysyy sitten taas ehjänä tässä. Jos sen vähän muskaa tossa noin jostain, niin ei sillä ole mitään väliä. Hirvee mäihä. Vittu mässytiski, saatana, kun tossa... Ihan järjettömiä perkele karankoipia. Sä et edes sovi tänne. Jumalauta, jos mä syön, niin mä halkeen. Ainahan niitä tietysti voi säästellä. Tai siis, no niin, sitten kääntää tää foliopaperi tänne alle. Onhan siellä hyvin. Sitten kääntää taas tähän uudestaan päälle. Kaadetaan sitä lievet tonne. Kauhean isoja korpia oli. Onneksi oli tarjouksessa. Joo, tällaista tää on. Yhtäkkiä voi iskeä, kun jos vähän tuot kiljua juonut ja... Noin kaiken näköistä, niin... Kiljutkin on taas iloisesti porisemassa odottavat juoneja. Noin. Uuni on 175. Mä odotan, että se lämpenee siihen tilansa. Johan on muuten isot, ei noot jaksa syö kuin kaksi. Mutta sekin on hyvä. En, vittu, mä en enää näytä teille mitään kaverivideoita tai vittu, ei tule muuta kuin homoks haukkumista. Mä näytän teille vaan vittu tästä lähikokkausvideoita. Tajus sitä saatana jotain. En tiedä miten vanhoja ne sitten on, kun ne tulee haukkumaan homoiksi. En tiedä miten saas lopetettua koko kanavan, että kaikki saisi kerralla sieltä niinku piilotettua sieltä mun kanavalta. Mä tekisin sen, jos mä osaisin. Kunhan se Jone tulee tänne näin, niin se ehkä tietää noista tietokoneista. Saa muutenkin hiljentää sit saatana tuulettimen Robellin jäähdytysjärjestelmän kierrosnopeuksia, kun se huutaa niin kuin täällä olisi helikopteri sisällä. Niin, se saa helpata siinä, kun se tietää noista jutuista. En minä osannut sitä laittaa. Johonkin biossiin pitäisi mennä, mutta kun vittu minä tiedän, millä sinne pääsee. Mä oon joskus vanhalla tietokoneella niin rempannut, että mä katon sieltä BIOSista niin noita kaikkia lämpötiloja, miten lämmin siili on tai ja paljon kierroksia ja kaiken näköistä. Mutta en mä tolkoneella nyt mä en osaa jostain syystä. En pääse sinne millään. Vaikka ei kai siinä ole, kun painetaan vaan vissiin, se on niin, että silloin kun se käynnistetään, niin rempataanko siinä vaan niin sitten siis, muistaakseni noin se Jone sen teki. Se ei saa tulla korjaamaan tänne, mulla on kiljutkin muuten hyvin käymässä. Tulee lisää hyvää raikasta kiljua.
että siitä nyt riittää pariksi viikoksi, ja sitten tulee Ilkka tuolta käy Virossa hakemassa lastin viinaa. Eihän tästä selviä millään. Uskokaa tai älkää. Se ei selviä. Otetaan, että toi lämpenee toi uuni. Mä laitan tän sitten uuniin. En mä sitä enää kuvaa, mutta tästä tuli hyvä. Ei muuta kuin morjens.